Postissa tulee ilmoitus äänioikeudesta. Ilmoituskortti lähetetään kaikille niille, joilla on äänioikeus kuntavaaleissa. Ilmoitus äänioikeudesta kertoo, miten kuntavaaleissa äänestetään. Ohjeet kannattaa lukea tarkkaan. Ilmoituskortissa on äänioikeutetun nimi. Ilmoituskortti kertoo, mikä on äänestyspaikkasi vaalipäivänä sunnuntaina 9. huhtikuuta. Voit äänestää ennakkoon 29. maaliskuuta ja 4. huhtikuuta välisenä aikana. Ilmoituskortin mukana tulee luettelo, jossa on kerrottu lähialueella olevat ennakkoäänestyspaikat.